No niin, terve taas kaikille. Niin kuin nähdään, ProPitkin jatkuu. Mitä tykäätte eka videosta, niin sen innoittamana päätin tehdä toisen nyt tähän. Katsotaan miten käy, täällä ollaan lähdössä lehmilampeen. Eli lampilehmiin, tämmöiseen peruslammikkoon. Kevät, talvi, aamu, 500 minuuttia. Katsotaan vielä tämä info, eli pieni järvi. Vähän isomman vesistön välissä täältä nähdään. Täällä laskee kaksi tämmöistä. Tai toinen laskee ja toinen sitten. Kyllä te ymmärrätte, kalastusta on niinku, särkiä on, ahventa näkyy olevan tosi paljon. Pasuurit ja lahnat tuovat kalapussin paino, niin kun ne lekon löytää, niin on voittanut. Ahvet on myös todennäköisiä saalita, joo. Kalasta on pasuuri, lahna, ahven, kiisi, särki, hauki, saunen, sorva, seipi. Joo, perus. Suomen kalalajistoa, vai sitten on seipi, ei ole kovin yleinen, ainakaan täällä minun. Missä minä asun, tarkka tietääkseni joo, mutta joo, muut on tuttuja kaikki. Lähdetään matkaan, vartti on, kisan pittu, niin kuin sanoin äsken. Lähdetään tuo kaikki lajit, ihan normaali. Kisketkin lasketaan tänään. Niin täällä ollaan. Miltä näyttää, onko Olkosta on täällä näköjään, Aholla on konttila happoa, vaikka minkälaista ukko täällä. Voitaisiin nuo peliäidät laittaa päälle tästä. Niin kuulitteko, ne huuttaa kaikkee. Eikö? Äänenvoimakkuus, joo, täällä. Kelaattaa testailla, miten niin kuin, tämä toimii. Nyt! Täällä huuttaa. Pärättää jonkin tuohon. Täällä tuuli puhaltaa. Oho, kovaa tuuli, 7 sekunnissa. Se nyt on niinku tosi kylmä viima puhaltaa. 6 astetta pakkasta, vaan se tuntuu varmaan 20 tässä tuulessa. No niin, pilkkiä vaan vetteen. Hirmu kiire on laske kamaattuinen vette, niin saahan ensimmäinen kala jopa. Toivottavasti saa, eihän sitä tiedä. Jos ei saa, niin tämä homma kussee tähän. En tässä kun aina tuo kalaa syö, vaikka paljon saakin kaloja. No niin, sieltä vaan. Pasuria tulemaan ylös vaan. Hiljasta näyttäisi olevan. Oi, nyt on joku tärppi sille. Särkikö vei turvia sen toukan. Hei! Kaloja, missä ootte? Etä kalat olla kotona. Eikö... Mitä? Kuka oli käynyt? Tää se ukko sillä huutaa. Kuka oli käynyt? Missä? Ato-Matti. Ato-Matti, jaas. Eikö saaneet mitään? Ei ne saanut mitään. Paskaa jauhat kaikki. Ei semmonen kala tullee mikään. Oh, vai on siellä. 53 grammaa, jaas. Ei hyvältä näytä. No, kala se on kuitenkin aika pieni. Isompaa pitäisi tulla saa sun kiinni joku imeemässä tuolla. Mä saman konin kalaa taas joku ahven palvitissa pyörii nytte. Vähän isompi jo. Ui jumaa. Näköjään pikkuista lumia saa, että on maaliskuun 14. päivä. No, jatketaan. Kalojaa, sitä vaan tulemaan. Antaako se Antti ahventa? Ui siellä on, mikä nyt tulee. Samanlainen ahvenko. Jaahas. Vähän huono homma, kun ahventa nyt tulee. Pitäis tulla niinku pasuuria ja täynnettä sun muuta saisi tulla, niin vois jopa voittaa tämän kilpailu. Täällä nähdään karttaa, muuta tulla piste tulla. Kartassa nyt ei passa kyllä näytellä liikaa. Hyvyyskartta on tuossa. Voitte pausittaa, jos haluatte. Nyt on iso! Onko sauni vai hauki vai? Iso pasuri vai lahna? No niin, sieltä nousee hirmu lätty. 500 grammanin pasuri, mitä ihmettä? Tuliko vereet? Tuli, verille äsken tuli ton. Tuo oli nätti kalaa. Melkein 500 gramman pasuri, toi on tämän järven maksimikokko laakka olla. Muistaakseni. No hyvä alaku. Ja taas ahve. Sillä lailla. Aika kummasti niinku porukka se ennen video niinku kiinnosti. Mä ajattelin, että niinku ihan huviksi sen ProPitistä, kun ei ollut muutakaan tekemistä, niin porukka sitä tykkäs, vaikka kesä on. Jännä juttu sinällään, kun kyllä tämä niinku peli talvella kiinnostaa monia, sen uskoisin, mutta kesällä, nyt on niinku keskikesä tai alkukesä, niin porukka ihan innoissa sillä. Haluaa pilkkiä lisää, no. Ei mahda mitään. Pitää laittaa tämän pelin lattauslinkki tuonne
kuvausboksista kyseltiin, kun porukka on siellä, kun ei googlettaa sitä. Eli ilmaispeli tämä on. Googlet saa laattua. Etkä osaa. Ei ole vaikeeta. Mutta mä otan sen linkin tuonne alas. Ui, seipi. 23 grammanen seipi. Meillä on kolme lajia nytte. Lajikirjo on aika kattava. Kuusi kalla, ei pahaa. Nyt taas nykki joku särkikala varmasti. Taas imukuppina sille joku kiinni. Kiiski, voi saakeli. Neljä lajia. Ei pahaa. Vaihtan tuon nysaa tuosta pois. Enää jäljellä viisi. Lurviasin toukkaa. Tänä on kuusi. Oi, nyt on iso tarppi. Sieltä ihan pohja otti. Nyt on pasuri taas kiinni. Ja sieltä tulee. 264. Ihan hyvä kooli. Noilta kun tuli semmonen viisi, niin valotas niinku aika lähellä voitto jopa. En kyllä tiedä niinku millä tasolla nuo potit tuossa on. Eli tää yhtättiin. Ne varmaan kovin vaikeilla on. Taas on kalaa kiinni. Ja sen verran voitan niinku muistuttaa, että niinku, nyt kun aloitin tämän pelin, tämä on ensimmäinen yritys, kun mä nyt tää pelaan. Eli mä nyt niinku monta kertaa yrittänyt tässä pelata, että saisin hyvää kalaa saaliin. Vaan tämä on ihan ensimmäistä kertaa niinku se viimekin videossa. Ekaa kertaa tuli kalaa, kyllä heti on tullut näin paljon kaloja. Iso kokoosta vielä. Niin mä oon niinku pelannut aika paljon tää peliä, mä en näitä kalapaikkaa suunnilleen muista, missä on kaloja. En tietenkään kaikkea. Painot on ihan ruohseessa silti, mutta näköjään kallaa nousee. Kannattaa olla porukankin kokkelemaan. Jos innostus niinku porukat kalastamaan, mä ihan oikeestikin lähtis meiltä laivataan pilikille. Oho, nyt oli pieni pasuri. Tosi pieni, harvinaista, että noin pieni tulee. No hommat niinku jatkuu taas. Vielä on tuollainen aika tulla. Ui saakin! 9 sekuntia kuin minuuttia. Taas on iso. Me piti ostaa varulta kolme purkkia, kun ei ne myynyt kuin sekoituksia. Kolme purkkia, mitä osti? Sekoituksia myy joku. Jahas. Varmaan toukkasekoituksia tai miksei ja mitä on. Kaupossa joka talavi. Siellä taas on. Nyt on iso kalla. Tämmösen kalaparvikon löytää lehmitämissä, niin voitto on kyllä varma. Voin taata sen porukalle. 11, 12, 300 kallaa. Eli kala on syönytkin ihan nätisti. Taas potki. Kyllä on. Kalaat ihan hulluna tähän toukkaan, tämän mattoon. Kumimaton vai mikä tämä nyt on. Turvia sen toukka. Oi siellä, taas nyt on pieni. Irtosi. No, pitää sekin kokke. Eli kala aina pysyy kiinni. Vähän toden tuntua tähänkin lisätty tuolle. Tämähän peli on niinku myös mobiiliversiona. Ja muistaakseni voi ilmaiseksi kokkelemaan, se maksaa joku 5 euroa. En oo ihan varma. Täällä puhelimillä sen saa laattua sitten. Jos tai mistä kaupastakin saattekaan laattua, mikä puhelin teillä onkaan, niin ketä kiinnostaa, niin kannattaa kahtoa. Se on puhelimellekin ihan hyvä versio. Ajankuluu, kun sitä pelata aina. Oi, taas on kiinni. Oli kyllä iso nyky ja pieni kala. No. Paino kalapussiin tuokki. Tuuli kyllä yeltää tosi kovasti. Ehkä ukolla kylmä. Taas on kalaa imemässä, mutta vapaan on se pystynyt niinku kalaa niinku nykki silloinkin. Taas on nykimässä niinku näitte. Sieltä tulee mikä on särki, onpa pieni. 5 lajia jo. Nyt varmaan hävisi tuo matokki. Ei vielä. Tää vaihtaa toukkaan kohta. Ihan peruspunaseen varmaan. En tiedä niinku miten hauskaa tämä on kahta, kun mä yhdellä reijällä pilkin koo ajaa onkin vaan kaloja. No, porukka tykkäs viimeksi, niin pasuri. Jos se tykkäs tästäkin sitten. Jaa, se mato on vieläkin jää tohon koukkuun. Nyt on kestävää matoa. Noniin, ylös vaan sieltä nätisti. Mikäs nyt tulee? Kiiskikö? Ei. No, kissalle kaloja siitä. No nyt se hävisi. Nyt varmaan syntykin lakkaa. Turpa kiinni ukko siellä. Tämä on kilipoli, joka mikä kaveripiiri täällä on. Kovaa kilpailua. Kyllä se tarttuu heti. Raita paittaa nousee sieltä.
Tää on 5 pottemen lisäksi, eli 6 niinku kilpailijaa yhteensä, jos ihan väärin laske. 1+5. Laitan se 6 olla jopa. No niin, hyvä hyvä. No niin, hyvä hyvä. Ukko huutelee 500 grammanen ahve. No eipä kyllä kovin hyvää. Onko taas kiinni kohta? Oi siellä, nykkääs. Ei saatu ylös. Vähän helutellaan vappaa täällä. Olla tarkkana, että ei niinku mene ohi nuo kalat. No niin, alapa nykiä, vai veikö se tuo houka ihan ripuliksi? Katsotaanpa. Et se mikään kiire oo kuitenkaan vielä. No kyllä se aika huoloksi meni. Oi voi. Uutta vaan. Uutta matoa koukkuun. Nyt vaan. Varmasti tulee uudestaan, sillä kävi nykimässä. Ja uudestaan taas on kiinni. On kyllä hulluja nykyjä. Voi voi. Ahventa, mutta oliko meillä on 8 pasuuria. Varmaan uillekin saattaa kisaa jo pelkästään voittaa. Ei muista niinku muistat ja mitä ne saa. Voi ne aukeakin sillä onkin. Ja taas on kiinni. Uhuu. Kyllä kalaa riittää. Varmaan tämänkin niinku jälkeen saatan kuvata vielä yhden jakson. Eli jos niinku porukkaa tämän kiinnostaa, niin mä sitten julkaisen vielä niin uuden jakson. Niin varuille nauhoittelen, jos niinku onnistuu nopeasti. Ei tarvii niinku viikkoa piliikkiä tälle. On niinku tuuri ollut puolellaan. Toinen jakso putkeli niin saa ekalla purkkiin kuin jakso. Jos ei ole mitään teknisiä ongelmia, mutta kalaa ainakin on tullut. Tää pystyttää samoin nyt, oi mikä kala. Vettää, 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 ei vejää. Nyt on saavinen. Oi mikä lätty. Pasuuri. Oi voi. Kyllä kalaa tulee. Voispa niinku summerkarikin tulla tämmönen modi. Vois kalastaa. On sieltä. Irtosi. Jahas. Se oli kuitenkin pieni kala. Nyt on taas iso nyky ja pieni kala. Oi voi voi voi. Ahmenta pukkoa. Sitä vaan toukka parempaan kuntoon. Vähän on kulunut, mutta kyllä sillä kalaa vielä tulee. Niin hyvä syönti tässä oleva. Pientä on. Voitaisiin vaihtaa tuo toukan väri. Kokkele huvikseen. Ja tuollakin tuli, niin voitaisiin tuo keltainen laittaa. Se on yleensä hyvä särkeä lali ollut aina. Tärkeä lahna sun muuta tulee tällä aina. Ainakin ennen tuli ihan hyvin. Jaas ainakin ja taas nykäs. Varmaan se sama ahven tästä tulee, joo. Nyt on kyllä pieni. No kalaa se on sekki. Kukkokaloja. Tää kalakeittolaitetta. Nyt on selvästi ahven pari paikalla. Joo, 8 grammaa, niin pelin pieni kala mitä voi saada. Taas. No ainakin on kyllä kalaa syönnillä, nyt on iso. Tuolla nähdään kun tullut, joi. No ei ollutkaan iso. Parin gramman pasuuri, joo. Paljonko meillä on paino, mitä veikkaatte? Jos nyt pitää veikata paino, mikä tulee olemaan kun mennään maaliin. Mä veikkaan, että meillä on semmonen 3 kiloa 200 grammaa veikkaan minä, että meillä olisi paino. Tällä hetkellä. Voin se mennä ihan mehtäänkin. No kyllä meillä nytkin yli 2 kiloa on kalla ihan selvästi. Kyllä on ihan selvästi oltava. Joku 3-4 kiloa maksimissaan. Voittaja saa sitten papukajan merkin ja 10 pistettä. Se on sellainen peruspalkinto ollut hyvä, kiertopalkinto ollut aina. No niin, alappa nyt tulla poka ylös. Yks nykyy missat tietiin alakun, niin ja varmaan veti tuo. Ei vetänyt koukkua paljaksi vaan. Sieltä nousee taas ahve. Joku näköjään kairaa viereen. Kokeillaan vielä punaista toukkaa. Pitää kohta lähteä maaliin. Tänne on tuossa puoli minuutin kohdalla 20 sekuntia niin lähtee. Juoksemaan tuonne takaisin. Päästään punnituspaikalle. Eli jos joku ei tiedä, että se pitää niinku aina ennen kuin aika loppuu, niin pitää tuonne juosta. Muille tulee hylky ja kaikki kalat menee ihan hukkaan. No täällä nähdään, meillä on 29, 30, onko meillä 33 kallaa, se on aika hyvää niinku varttiin. 2 kallaa minuutissa, se on ihan hyvää vauhti, oho.
No taas pasuri kiinni. Oi oi, on nätti kalaa. Siitä laitetaan taas... Pitää tulla ulkona taas huuttaa, hirmu huuto kuuluu. Ei varmaan mikkiin kuulu, mutta... Kuuluu, te kuuluu, ketä läpikin kuuluu, hirmu huuto. Semmosta mennoo tästä lä... Kuopiossa päin. On se kumma, kun ei saa niinku mitään rauhassa tehdä ikinä. Tässä nytkin mehtää varmaan muuttaa. Siellä ei oo netti, niin ei voi upata mitään, kun menee viikko uppaa tämmösen videon. No, kalaa se on kuitenkin tulossa, sillä on hyvä paasi. Oi, ja sieltä sorva, mikä sorva, ui. Melkein 300 gramman korva tuli. Jättiläisen korva tuli sieltä. Mennään maaliin, ei ole mitään hazardeja, niin tulee iso kalaakin, ei tarvii jää tuonne vetämään sitä. Eli meillä on 20, 31, 32, 33, onko meillä 25 kallaa. Se on varttiin tosi hyvä määrä. Tuolla toisella vereet on tulee jollekin toisella. Voi niinku tällä huomioida tämmösiä juttuja. Paljon on reikiä, eli kala ei oo syöny oikein. Monella on ollut iso kaira. Joo, eli veikka, että voitto on kyllä meidän nyt oltava. Jos ei oo, niin on pettymys. Täällä on kyllä Olkkonen ja Happo on täällä, mitkä on kovia pilkkiöitä, pelintekijöitä, niin ne voi kyllä olla meidän eläkki. No. Nähän tulos. Ai ai, 4 kiloa klapaa veti. Happo ihan jäi toiseksi, voi voi. Se veti ihan hyvännäköisen säyneen, mutta ei riitäkö. Klapaa veti 4 kiloa vartissa. Pistäkää paremmaksi. Mutta joo, tässä oli tämä jakso. Nähdään mahdollisesti ensi kerran. Ja sitten ei, mutta se on. Täältä lehmillä on mestari kuittaa, se on morjens!